Amerikassa. Eräässä kaupungissa oli vanha kapakka, jonka baarimestari oli tunnettu siitä, että hän pystyi puristamaan kädellä sitruunan tyhjään lasiin niin, ettei kukaan saanut enää siitä edes yhtä pisaraa irti. Kahvilan seinällä oli ollut jo vuosien ajan haaste, että jos joku saa hänen puristamastaan sitruunasta edes yhden pisaran irti, hän voittaa 10 000 dollaria. Useita kertoja toinen toistaan vahvempi mies oli yrittänyt voittaa baarimestari, mutta turhaan. Sitruuna on ollut kerta toisensa jälkeen niin loppuun asti puristettu, että siitä ei ole irronnut yhtäkään tippaa. Sitten eräänä päivänä kapakkaan astuu vanha mies, joka huomasi seinällä olevan haasteen ja sanoi baarimestarille, että hän tahtoo yrittää voittaa haasteen. Kapakan kanta-asiakkaat nauroivat miehelle. Vanha pappa, moni vanha vahva mies on yrittänyt voittaa baarimestarin, eikä ole onnistunut, mutta ei, kokeile. Ja baarimestari otti haasteen vastaan ja kaikki kapakan asiakkaat kokoontuivat baaritiskin ympärille. Baarimestari otti sitruunan käteen ja puristi sen lasiin niin lujaa, ehkä lujempaa kuin koskaan, että sitruunasta jäi vain nahistuneet kuoret jäljille. Vanha mies otti nahistuneen sitruunan käteensä ja puristi. Kuinka ollakaan? Sitruunasta tippui 5 pisaraa lasiin ja mies oli voittanut haasteen. Baarimestari hämmästyi, koska kukaan muu ei ollut ennen voittanut haastetta ja maksoi. Sanoinko mä 10 000? No sovitaan, että se oli 10 000. Maksoi sen, mitä luvattiin. Mutta hän halusi tietää, mikä niissä oikein olet ja mistä sä oot tullut. Mä olin töissä verovirastossa. Elämä on julmaa. Joskus. Elämä on joskus niin julma, että meillä on täällä verotarkastaja paikalla. Te, jotka tuolla ulkona söitte bananaa, kuinka moni söi bananaa tuolla ulkona? Joo. Hän lähettää teille jälkiverolapun. Hän on täällä tänään. Miehen nimi on Vesa Puorinen, entinen Vaasan verotoimiston virkailija. Missä siinä se on? Tervetuloa, Vesa. Kiitoksia aplodeista. Muistakaa taputa hermoilta hyvin. Minä se olin, joka puristin sitä sitruunaa. Ryhmä eläkkeläisiä oli lomareissulla Virossa. Turistipussissa oli kuljettajana lahjaa. Mies ajon aikana eräs mummoista tarjosi kuljettajille kourallisen rusinoita, jotka kuljettaja hymyille otti vastaan ja söi. Tämä sama oli toistunut pari kertaa lisää, niin sitten kuljettaja kysyi, että miksi te ette itse syö niitä. Mummo sanoi, että meillä on liian huonot hampaat siihen. Sitten kuljettaja kysyi, miksi ostatte niitä. No kun me tykätään niin siitä päällä olevasta suklaasta. Nainen kiltutteli miehelle kotitöiden jakamisesta, kun se ei ollut sujunut sovitulla tavalla. Heti perään hän jatkoi ja uhkasi mennä lakkoon. Mies lupasi oikeasti tukea vaimoa ja ryhtymällä tukilakkoon. Äiti, missä sun hapa on? Huuteli 10-vuotias poika. Kun äiti ei välittänyt alkaa muskeleita esittelemään, hän sanoi, että hapan nukkuvan. Kuittaus tuli saman tien. Ai sulla on mennyt läskit yövuoroon. Ekaluokkalainen Liisa sai äidiltään syntymäpäivän paketin, jossa oli 2 toivottua
kauan toivottua rannekelua ja hajuvesipullo. Valitettavasti synttärivieraat ei huomanneet näitä uutuuksia, joten juhlapöydässä Liisa katsoi parhaaksi ilmoittaa asian hienostuneesti. Jos kuulette pienen äänen ja pienen haju tunnette, se on vaan minä. Äidin oli flunssa, pikkuinen huuko, joka tapojensa mukaan oli aina niin sydämellinen ja toiset huomioon ottava, sanoi: älä sure, äiti, räkä on herkullista. Pukki oli sairaalassa pienen operaation jälkeen ja 4-vuotias Jonna kävi vanhempiensa kanssa katsomassa ukkia. Lähtiessään vierailulta tyttö hyppeli ja huusi riemuissaan sairaala käytävillä: meidän ukilla on leikattu perämukavat. Mies soitti sukulaisperheelle. Puhelimeen vastasi 6-vuotias Pekka, jolla on 2 siskoa. Miehen kysymykseen, mitä kuuluu, Pekka vastasi: hyvää kuuluu, tytöt on kippeitä. Perhe oli katsomassa itsenäisyyspäivän paraatia ja kun panssariautojen ohjaaja loppui, 6-vuotias poika totesi kuuluvalla äänellä: kyllä näillä pärjää. Yöpöydällä oli jäänyt kondomisuojapaperi. Kun 3-vuotias tytär tuli aamulla vanhempiensa viereen, hän huomasi paperia ja sanoi tuohtuneena: iskä on taas syönyt kaikki purkat. Äiti kertoi 3-vuotiaalle Ronjalle, että kesäloma lähestyy ja ihan kohta pääsemme yhdessä lomamatkalle. Tyttö mietti hetken, istahti eteisen lattialle ja sanoi tai ilmoitti: odotan tässä. Äidillä ja tyttärellä oli aika gynekologille ja kävivät siellä vuorotelle ja 5-vuotias lapsenlapsi oli mukana. Utelias tietämään, mitä vastaanotolla tapahtuu, kun ei itse päässyt mukaan. Kun äiti tuli takaisin ihmisen täynnä olevaan odotushuoneeseen, kaikui kirkas huuto: oliko kivaa? Äiti oli opettanut 5-vuotiaille tyttärelle, kuinka sisäinen kauneus on tärkeintä. Siinä äiti sitten katseli tytärtään ja hänen leikkikaveriaan, kun he peilin ääressä hypistelivät vaatteita ja katsoivat hiuksia. Ystävä sanoi: emmekö olekin kauniita? Johon tämä talon tytär vastasi: äitini on sanonut, että on kiva olla nätti, mutta aidosti tärkeintä on suolet ja verisuolet. Tytär kuteli isältään, että mihin hän oikein lähtee joka aamu hankkimaan leipää, isä vastasi. Muutaman päivän myöhemmin isä oli taas lähdössä ja tytär kiiruhti hänen luokseen ja totesi: isä, voit jäädä tänään kanssani kotiin, minä katsoin kaappia, leipää on ihan tarpeeksi. Pariskunta keskusteli pihamaalla taloyhtiön muiden asukkaiden kanssa tärkeistä asioista. Mies ärähti lopulta vaimolle, että jospa olisit joskus samaa mieltä kanssani. Vaimo sanoi, että toki voin olla vaikka heti, mutta sitten meitä on 2 täysin väärässä. Kurikassa eräs romaani omistaa rekka-auton ja myös ajaa sitä sitten. Ja kerran poliisiratsiassa todettiin, että auton ajopiirturi osoitti, että mies ei ollut pitänyt säädettyjä lepopäiviä tai lepotaukoja. Poliisi sanoi, että hänen täytyy nyt antaa sakkolappu. Mies sanoi, että herra konstaapeli, tämä on ensimmäinen kerta, kun tummaa sakotetaan työnteosta.
puheenvuoro oli niin hyvä, että poliisi ei antanutkaan sakkoa. Tässä on muutama sitten noista lehtiotsikkoja. Ne on aika hauskoja toisinaan. Lahdessa kuollut ampui poliisina. Lääkäreille ohjeet lapsen pahoinpitelystä. Sairaankuljettajan arkeen kuuluu väkivallalla uhkaaminen. Napatutkijat kotiin naisten päiväksi. Huonokuuloisten maailman kongressissa huippupuhujia. Iloisten ihmisten elinkauppaa vuodesta 2003. Isossa kyrössä maatilan isännällä ja emännällä oli poikkeuksellisen raju riita. Lopulta isäntä lähti ovet paukkuen ulos, meni jokirantaan ja työsi veneen vesille ja lähti kiroille soutamaan. Emäntä riisi laiturille ja huusi, mitä karjalle tehdään. Vie kaikki teurastamolle. No mitä metsälle tehdään? Tasaisesti koko metsä. Sitten emäntä nosti hameenhelmaa ja kysyi, entä tämä? Samalla kohina veneen kokassa hiljeni. Isäntä rupesi hiljaa huopaamaan ja mutisi itsekseen. Perkele, kyllä mä vielä joskus lähden. Joo, sillä tavalla ne on hyvät naiset, että teillä on valttikortti hihassa. Tai ei lihan hihassa. Saatte isonkin riidan loppumaan seinään, kun lausutte kaksi maagista sanaa, että tämä.